Tähän liittyy myös tähän suuryritysten näkökulmaan paljolti myös korruptio. Tähän liittyy paljon myös korruptio, nimittäin miksi meillä on Suomessa tällä hetkellä niin paljon, no virallisesti ottaen meillä ei ole korruptiota, mutta eikä suurin osa ihmisistä sitä mieltä, että meillä jossain määrin on kuitenkin korruptiota. Miten tämä liittyy tähän aiheeseen? Mun mielestä tämä liittyy tähän erittäin oleellisesti, koska syy miksi poliitikkoja ja virkamiehiä lobataan, mikä ei siis ole korruptiota, se on lobbaamista, mutta kuitenkin. Miksi heitä lobataan niin vahvasti? Koska heillä on annettu valta päättää erinäköisistä asioista, mitkä kiinnostaa yrityksiä, erityisesti suuryrityksiä. Virkamiehet voi esimerkiksi myöntää monopoleja. Esimerkiksi kaikki käytännössä katsoen Suomessa olevat monopolit on virkamiesten rakentamia. Alkon monopoli, VR-monopoli, ennen oli puhelinyhtiöillä monopoleja, energiamonopolit. Tämän lisäksi virkamiehillä on valta myöntää yritystukia. Yritystukia perustellaan sillä, että ne auttaa pienyrittäjiä. Mä oon pienyrittäjä, mä en ole ikinä elässäni saanut penniäkään yritystukea. Kenelle ne yritystuet sitten menee? Nokialle ne menee. Et jos ajatellaan, että kuka on niin kaikista paras hakemaan yritystukia, totta kai suurilla yrityksillä on paremmat resurssit ottaa yhteyttä näihin eri tahoihin, jotka myöntää yritystukia. Suuryrityksillä on paremmat resurssit palkata oma byrokraatti täyttämään niitä kaavakkeita. Joten minusta on itsestään selvää, että suurin osa näistä tuista valuu itse suuryrityksille, mikä ei ole lainkaan ollut lainsäätäjän tarkoitus, mutta yleensä se mikä on lainsäätäjän tarkoitus, niin se ei aina toteudu, vaan monesti se on just päinvastoin mitä tapahtuu. Eli se, että yritystukia perustellaan pienyrittäjien tukemisella, niin se on ihan täysin virheellistä. Todellisuudessa yritystuet auttaa suuryrityksiä pitämään kiinni omasta asemastaan. Tämän lisäksi korruptioon liittyy paljon se, että virkamiehillä ja poliitikoilla on valta päättää erinäköisistä tuonnin rajoituskeinoista, esimerkiksi tulleista, mikä olisikaan suuryrityksen kannalta mieluisampaa kuin se, että se pääsisi määräämään korkean tullin raaka-aineille, jota sen kilpailija käyttää. Ja loppupeleissä kuka tästä hyötyy? Tästä hyötyy suuryritykset ja lopulta tämä maksaa tavalliset ihmiset. Se, että meillä on vähemmän kilpailua, se antaa yrityksille mahdollisuuden toimia epäeettisesti. Se antaa yrityksille mahdollisuuden nostaa keinotekoisesti hintoja, koska kilpailu on heikko tai sitä ei ole lainkaan. Tässä mielessä myös verotus liittyy hyvin vahvasti tähän asiaan. Sen takia mun slogani olikin vähemmän veroja ja enemmän vapautta. Koska verotus on erittäin kriittinen osa tätä asiaa. Nimittäin jos meillä on erittäin korkea verotus niin kuin Suomessa nyt tällä hetkellä on, se käytännössä katsoen tuhoaa kilpailua. Esimerkiksi korkea arvonlisävero tekee jokaisesta tuotteesta kalliimpia. Ei niin, ja vielä niin Suomessa, että osalla tuotteilla on eri arvonlisäveroprosentti kuin toisilla. Niin toisissa yritetään viedä ihmisten kulutusta tiettyille tavoille. Jälleen tässä on uusi mahdollisuus korruptioon. Suuryritykset tietenkin haluaa, että juuri heidän tuotteille annetaan matalampi arvonlisäveroprosentti, mutta ehkä vaihtoehtoisille kilpailevalle tuotteille annetaan korkeampi arvonlisäveroprosentti. Jälleen eduskuntatalon käytävät täyttyy lobbareista, jotka on siellä ajamassa yhteistä hyvää ja suojelemassa ihmisiä suuryrityksiltä, vaikka todellisuudessa ne ajaa just suuryrityksen asiaa ja ihmisten kuluttajien kustannuksella. Toinen sellainen asia, mihin mä useasti törmään, kun mä näistä asioista keskustelen, on se, että jos meillä olisi vapaampi yhteiskunta, myös taloudellisessa mielessä vapaampi yhteiskunta, niin kuka suojelisi työntekijää? Vapaammassa yhteiskunnassahan työntekijällä olisi itsellä mahdollisuus suoraan työnantajan kanssa sopia työehdostaan, esimerkiksi palkkauksista ja työajoista. Eikö tämä mahdollistaisi työntekijöitä voitaisiin riistää? Sillä tälläkin hetkellä moni on varmaan henkilökohtaisesti kokenut, että työntekijöitä voidaan tällä hetkellä kohdella huonosti Suomessa, monet kutsuu riistoksi. Vaikka tällä hetkellä meillä on paljon
paljon valvontaa työmarkkinoilla, eikö meidän päinvastoin pitäisi lisätä valvontaa? Mun mielestä tässä on kyse siitä, että ei ymmärretä syytä ja seurausta. Meillä on mun nähdäkseni paljon ongelmia työmarkkinoilla juuri siitä syystä, että ne on niin tiukasti valvottuja, niin tiukasti kontrolloituja, niin suuri määrä byrokratiaa liittyy esimerkiksi työllistämiseen. Vapailla markkinoilla, vapaammassa yhteiskunnassa työntekijä suojelee ensisijaisesti kilpailua. Vapaammassa yhteiskunnassa olisi paljon enemmän yrityksiä, jolloin työntekijällä olisi suurempi mahdollisuus itse valita työnantajansa. Tilanne kääntyisi tavallaan päälailleen. Tällä hetkellä yritykset voi palkata työntekijöitä, mutta taloudellisesti vapaammassa yhteiskunnassa työntekijöillä olisi suurempi mahdollisuus itse valita työnantajansa. Tämä johtaa semmoiseen mielenkiintoiseen tilanteeseen, että työnantajille tulee intressi alkaa kilpailla toisiaan vastaan siitä, että kuka antaa korkeamman palkan, paremmat työolosuhteet, mitä muuta siihen työsopimukseen liittyy. Tämä on nähty käytännössä monella aloilla, että tämä ei ole pelkästään mitään talousteoriaa. Esimerkiksi silloin kun oli Suomessa ohjelmistoalan buumi, tunnen tämän alan aika hyvin, kun olen itse siinä ollut mukana pitkään, niin silloin nimenomaan hyviä työntekijöitä suorastaan houkuteltiin firmasta toiseen sillä, että saat meitä vielä paremmat työedut. Silloin tämä ohjelmistoala oli hyvin vapaata. Itse asiassa on vieläkin hyvä esimerkki vapaasta markkinataloudesta tällä hetkellä tämä ohjelmistoala. Että ohjelmistoalalle ei tarvita mitään lupia, että voit perustaa oman ohjelmistoyrityksen, pelkkä osakeyhtiön byrokratia. Mutta siis ei ole mitään erityislupia. Toisin, jos sä haluat vaikka perustaa lääkärin vastaanoton, sä tarvitset 1 000 000 lupaa, mutta jos sä haluat perustaa ohjelmistoyrityksen, sä et tarvitse mitään lupia siihen, eikä tätä alaa hyvin vähän rajoitetaan. Ainoat rajoitukset ohjelmistoalalla on tällä hetkellä patentit. Ja nekään ei tietenkään kuulu vapaaseen yhteiskuntaan, patentit, koska nehän on virkamiesten myöntämiä kilpailun estokeinoja. Mun mielestä tässä koko vapausasiassa on kyse lopulta hyvin yksinkertaisesta periaatteesta siitä, että eikö 2 täysi-ikäistä ihmistä saa keskenään tehdä ihan mitä haluaa, kunhan siitä ei aiheuta haittaa muille. Suomessa tämä on paljolti pidetty liittyvän siihen, että kyse on esimerkiksi sananvapaudesta tai mielipiteenvapaudesta. Mun mielestä tämä täsmälleen sama periaate pitäisi myös laajentaa koskemaan kaupankäyntiä. Mun mielestä ihmisillä pitäisi olla vapaus käydä keskenään kauppaa, kun siitä ei aiheuta haittaa muille. Tämä olisi ratkaisu hyvin pitkälti mun mielestä työttömyyteen. Tämä olisi ratkaisu hyvin pitkälti mun mielestä korruptioon, lobbaamiseen, siihen, että poliitikoilla on niin paljon valtaa nykypäivänä päättää ihmisten elämästä. Mun mielestä ihmisten vapauden lisääminen on paitsi näin niin kuin filosofiselta ajatuksen tasolta katsottuna oikein. Kaikkea kyse on siitä, että vapauden lisääminen olisi meidän kaikkien ihmisten etu. Mun mielestä Suomeen pitäisi kehittää selvästi tähän suuntaan, vapaampaan suuntaan. Ja nyt näissä vaaleissa teilläkin on siihen pikkuinen mahdollisuus näissä vaaleissa antamalla äänenne niin kuin liberaalille ehdokkaalle Piraattipuolueen listalla. Meillä on liberaalihenkisiä ehdokkaita monessa vaalipiirissä ehdolla. Kiitoksia.